päivä karjua. Anna meillä kunnon näytä. Tosiaankin tänään Tuska Festival 2017. Tää on aivan sairasta. Valehtelija, mikä meno? Ei tässä ihan helvetin jees, kunhan darrasta vielä selviäis. Niin. Lämmintä piisaa ja mikäs tässä ollessa? Jaa, nyt tulee mediapaikan, haittaako? Onks täällä Tuskan paras meno? Toistaiseksi tässä on aika hyvät loppumenot tällä päivällä, kun viimeinen päivä sunnuntaita viedään, niin bändikattaus on aika hyvä tälläkin päivällä, mutta porukkakattaus on vielä parempi tässä. Kyllä se vaan avaa meille, että bussi lisää. Mikä tää on? No tässä on tuota 4 rengasta ja vararengasta ei oo, että jos ei... Jos käy tyhjentää kumit, niin sit se jää siihen, mutta ei mitään. Metallimusiikkimessä vei kaiken eteenpäin. Mitä päätös Suomeen ja Tuska-festivaaliin? No itse asiassa mä muutin Suomen 3 vuotta sitten metallivarteen. Okay. Pelkää metallimusiikkia. Siinä Ranskassa ei ole niin paljon niin kuin toi metallikulttuuri ja kaikki. Miten neuvosti ihmistä, joka ei koskaan ole ollut heavy-festareilla? Miksi kannattaa tulla? Täällä kauniita ihmisiä, hyvä meininki, lämmintä, alkoholia. Tulkaa, minäkin tulen. Onko lämmintä alkoholia? No totta kai. Saanko semmonen pienen näyttöä vähän, miten tukka heiluu? Todella hienoa. Eli luvassa on Mosh Oxen sprinttikilpailu. Mukaan lasketaan tyyli, nopeus ja voima. Okei. Okay. Lähtee 3, 2, 1. Aja! Kaikki loppuu aikanaan. Bonjour, bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir, non, bon dimanche à toute la France et super Tuska.